No terve! Myöpäs sitä tässä ollaan nyt lähdössä vesimeloni-istutukseen. Oikein tämmöisellä tehotiimillä. Mie en kehtaa kävellä, en millään kehtaa kävellä. Mie vaan ajan mönkkärin, tää on niin paras ajatus. Löydettiin täältä tämmönen paikallinen... Sitä kameraa nyt tänne. Ai jaa, nyt se on äkäinen. Paikallinen tuo vesimeloni-istuttaja on tiellä. Haluatteko nähdä hienoja asioita? Haluamme. Kyllä me halutaan. Me haluamme nähdä hienoja asioita. Katsokaa. Tadaa! Wow. Täällä on meillä vesimelonin taimia kontti täynnä. Eli nyt alkaa vesimelonin istutus. Tuossahan me emännän kanssa vejettiin yksi päivä tuohon penkki näille vesimeloneille, eli siihen käydään nyt nakuttamaan. Kokeillaan tänä vuonna tuota muovikatetta ja näin päin pois. Meillä on nyt niin vankka kokemus vesimelonin viljelystä, olkikate ei onnistunut, niin nyt mennään muovilla. No ei se johtunut siitä olkikatteesta, vaan viime vuonnahan me yritettiin ensimmäisen kerran vesimelonia. Istutettiin peltoon ja kun ei osattu, niin sitten kävi niin, että tuli vähän liian viileä ja ne taimethan kuoli, kun me ei tiedetty siis silloin, että pitää olla mielellään vähintään se 10 astetta lämmintä vesimelonille. Päivällä oli jo 30, sitten yöllä meni vähän viileäksi. Ei se hallalla ollut, mutta sinnehän ne kyykähti. Mutta nyt on odotettu, että yöt lämpenis, vaikka aika viileitä keliä on ollut. Ja nämä on kasvihuoneessa saaneet kasvaa, eli täällä on aika hyvän kokoistakin tainta, niin nyt käydään lyömään muahan. Niin, siellä on kukkaa. On. Nyt se alkaa. Nyt se alkaa. Nää on jo kypsynyt. Silmäni näkivät vähän. Siitä se sitten. Toimikaa. Selvä. Toimimme. Te osaatte noita ottaa, mitkä on niin kuin eri ruukuissa. Tuossa, että ne istuttaa, mutta mie sitten irrottelen nämä, mitkä on niin kuin tämmöisiä. Naisväki istuttaa ja miekään tekemään reikiä. Me ei osata ja sitten se Me on laitettu ihme. tähän tiikkuletkukin nyt tähän penkkiin, eli täällä on kasteluletku. Ja taimiväliksi tulee 75 senttiä ja se perustuu meidän vankkaan viljelykokemukseen vesimelonista. Ja tarkkoihin mittauksiin Kyllä. ja laskelmiin. Se on täydellinen, optimaalinen. Se on millille. Niin. Teenkö ristireijän? Ristireikähän se pitää tehdä. Ristireikä, joo, ja iso. No, te voitte sitä reppiä Joo, isommaksi. me voidaan reppiä sitä vähän. Tytöt, missäs nämä kuokat? Mie otan ne, kun et löydä niitä. Ethän Ei löyvä. Tässä on oltava tarkkana, ettei leikkaa tuota tihkukasteluletkua nyt samalla. Ai mitä? Tihkukasteluletku. Niin, että ei leikko sitä samalla. Joo. Siinä olisi sulle nyt tuo. No niin. Siinä on jo 3 reikää. Siinä on teille kaikille yhdet. Käydäänpä Pitäisikö harjoittelemaan. sinun nyt näyttää mallina? Mummo saa nyt luvan aloittaa, koska mummo on rakkaudella näitä taimia tuolla kasvihuoneessa kasvattanut. Ja mummo laittaa ensimmäisen taimen, niinkö? Kyllä. No niin. Nyt me aloitamme tämän asian. Ne tarvitsevat nyt aika ison tämän. Onhan tää aika kuohkea multa. No totta kai, kun myös sitä Ai, työstettiin yksi päivä tätä maata tässä. nyt kuule. Tästäkö aletaan? Laitetaanpa tämä. Tuo kukkivaha se olisi pitänyt ensimmäiseksi panna. No pannaan toiseksi. Kyllä se käy kukkimaan ihan kohta Kyllä se. se käy kukkimaan. Katsotaanpa miten tämä nyt tästä lähtee. Sen täytyy lähteä sieltä hyvin kasvamaan. Napakasti painellaan se sinne. No niin. Hyvä. Hyvä. Ai Kasva että. suureksi Suomen lapsi. Kasva iloksi isällesi.
Voimistu ja vartuvainen. Tosi turvaksi äidille, eikö ole hieno? On, kyllä on Nyt terhakat taimet. Nyt tytöt tähän sitten. Mietin teille reikiä, niin tulukepa istuttaa. Ei kun töihin. Alku. Saapko sen? Uskaltaako tästä nyt? Kaho. Ei paineita Minna, mutta Mikä se on vaan niinku löytyy? osattava Uskaltaa täydellisesti. kaho ihan hyvin, kun tarpeeksi syvään vaan nyt istutettaa, että sitten ihan vaan nostatte alassuin. Siis silleen kämmenelle alassuin. Silleen vaan. Joo, noin justi. Kato, noin isot juuret niillä on. Mie pikkusen epäilen noita, mitkä on. Katoppas. Vähän vaikka käillä vielä tästä suurennatta ja sitten hyvin sinne vaan reikä. Se pitää varmaan tällä vähän kaivua. Ei tihkuletkuu, joo, ei. Tihkuletkuu ei saa katkaisua. No siinä on vahva tihkuletku, millä Joo, ei se nyt niin herkästi. Ja teidän käsillä, No. tällä veihellä sen sopii. Siitä vaan sitten käydä kokeille, tai että ei jää vaan silleen hirveästi koholle. Niin Tää voi liian- vähän painoakin sitä sinne. Voi varovasti silleen justiin. Minna ihan oikein. Se on aivan hyvä. Ja tähän vaan minä rupean vähän teille tekemään reikiä, niin istutte sitten työ niitä sitten. No kukkivat pannaan tähän etualalle, että saadaan niitä käydä tässä vähän oli isoja hanskoja. ylimäärässä. Tuntuma ei ollut näppituntumaa. Tuosta vaan otatte yksitellen sitten niitä pois. Ja ne purkit pistetään sitten tuonne talteen. Ihan hyvä. Näähän ne on vähän sitten ongelmallisia, mitkä kasvoi vähän turha isoksi. Painon suoritus. Toinen suoritus. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Tuli paineita. Ei paineita. Paineita. Ei paineita. Ja Minnan suoritus. Joo, älä nyt. Kyllä meidän pitää nyt vähän kuvata. Ai niin, että on todistusaineisto, että kuka istutti minkäkin taimeen, Niin. että sit voi Jos kuoloo, niin sitten tietää ketä syyttää. tietää ketä syyllistä. Joka kolmas taimi hengiltä. Laitat sinua. Enhän mie. Se on Lasse itse. Noi, ai että. Nythän se onkin, kun se on lämmennyt tää multa, kato päivällä. Sehän tässä oli ajatuksena. Niin. Että se sitten on niinku semmonen, Tuossa on muuten yksi kuokka. nää vaan tarvii nyt niinku kauhean isot kolot. Nää on pikkusen silleen. Siellä on kukkia. Hirveästi on tulossa vesimelonia. Kyllä näitä sitten. Kyllä meillä on tuhansia kiloja tulossa vesimelonia. Kyllä. Ihan varmasti. Kaikki semmoisia 13 kiloisia möllyköitä. Siinä olisi yksi. Tämä on se, mitä minä pelkään, kun ne nämä juuret vaurioittu, kun nämä on niin pienissä astioissa. Nuo, mitkä on ykkösjuttuja, niin ne ei ehkä kärsi. Kun siinä sanottiin, että vesimeloni ei tykkää siirtämisestä. Aha. Mutta Oh no. pakkohan se on, Missä sanottiin? jossakin sanottiin. Olko se se siu, mikä se on se tekoäly vai mikä? Tai mummo nähdä unia. Eikä oo. Istuttaa ketua paremmin, minä vaan viskasin sen tuohon nurkkaan. Iltaa. Iltaa. Kaikkea sitä se ihminen haluaa kokea. Niin, ajattele. Vaikka niin halpaa vesimelonia on kaupassa. Eikö sitä pitää vaan ihe? Pitäähän sitä testata kaikkia uusia juttuja. No pitää. Mutta on kyllä komiat nuo mansikat tuolla tulossa. On. Kitkeminenkin on aloitettu siinä ja se on vielä vähän kesken, mutta kyllä siinä ihan... Katsotaan se. Niin arvatkaa, niin nää kuule tuottaa satoja jo tänä vuonna. Nappasin sen tuohon vaan tuolle. Täältä tullaan manssikoita. Ei olisi nimittäin uskonut silloin niitä pikkutaimia, kun istutettiin, että näinkin lupaavaa on tuo marjan tuotto tänä kesänä. Se on myöskin taimia istutettu, mutta aina on ollut isompia, niin kyllähän ne on tuottanut, mutta en uskonut, että näin pienet jaksas tuottaa näinkin hyvin. Tai eihän ne nyt vielä ole tuottanut, mutta näyttää sitä sieltä jotain, jos mahdollisesti tulossa.
Kaiva, kaiva. Kaivan. Kaiva, kaiva. Kimi. Tässä saat oikein Sinun taidon näyte. merkkiin nyt ylös, minkä olet istuttanut, jotta Niin. Kyllä. saat sitten kehua, miten isoja melonia sä tekee. Niin, tästä tulee kaiken suurimmat, niinkö? Ai jaa. Tottapi Siitä. Kahotta. Se on siinä. No niin. Tosi hieno. On se tyylikäs. nätti. Täällä ne iloisesti puheen sorina vaan käypi. Ja täällä on kova istutus nyt menössä. Ollaanko me jo puolivälissä? Ollaan. Mie yritin vähän lohduttaa Kuule, teitä, että älkää kahtoko Puolet taaksenne, taimista on kun vielä tuolla. kahtokee vaan eteenpäin. Taaksensa ei toina kahdella. Ne pienimmät ytykät. Ne kaikkein vahvimmat, jotka lähtee sitten parhaiten kasvamaan varmaan. Ne on siellä vielä. Siinä siivy. Ja siinä siivy. Nyt pienentyy vähän nämä taimet. Hyvä Lasse, Kaikki istutettu. täydellistä. Tehokasta. Vähän taimet pienenee. Tässä olisi teille Välissä tämmönen nyt tulee tuominen. isompia. Joo, minun pitää ne eristää sitten irrotella erikseen. Täällä on tämmönen läjä. Niin. Tuosta voit ottaa vaikka vähän sitä multa. Siitä. Olkaa hyvä, madam. Tässä on Kiitos. teille Nyt minä lähetys. tarvin sen koukun tuosta Miepä laatikosta. annan sulle. Anna se koukku minulle. Se. Minä tarvitsen sen, kun siinä on terävä kärki. Kiitos. Nyt mentiin. Nyt tulee vähän isompia taimia, mutta pienemmillä juurepahkoilla. Eihän siitä nyt töistä tule mitään ilman virallista valvojaa. Niin työmaavalvoja Topi tuli. Tiedätkö Lasse mitä? No, Vesimelonia on jo siellä. niin minä näin jo tuolla. Näitkö Minä kuvasinkin yhden. Ai. Sitten Sinä jo kerkisit kuvaamaan, että Siellä minä on. en sanonut. Siellä. Topiko se tiellä, Topi? Topi ja se tiellä. Mitä tämä on? Tule tänne mummon luoskin, tule. Tule mummon luoskin, nyt tänne, tule mummon luoskin. Lähti kasvamaan. Tänne tulee vähän pienempiä tainta tänne nyt loppupäähän. Nämä on myöhemmin laitettu nämä siemenet itämään, niin nämä ei ole ihan kerennyt niin paljon kasvaa. Aika paljonkin. Niin. Mutta vähän testinä, niin nähdään, että kerkeekö ne valmistuu. Tämä on tämmöistä testaamista nyt koko tämä homma. Valmistuuko näistä mitään? 2 vielä. No ehkä Ei työ saatte muuta. nyt kunnian Kiitos. laittaa ne 2 viimeistä. Myö laitetaan 2 viimeistä. Mummokin saa istuttaa 1 taimen. Ai. Sitten sinne pihapenkkiin niin sitten istuta vielä lisää. Kohan mies huone oikein. Yksi vielä. Vähän rupsahtanut. No ei se haittaa. Kyllä se rupsahtanut tässä penkin päässä männö. Loput laitetaan pihapenkkiin. Joo. Loput laitetaan pihapenkkiin. Siellä on penkki valmiina. Se on siinä, viimeinen muassa. Ai että miten hyvä. Minulla on siellä isoja taimia vielä 10 Siellä menee viimeinen itse asiassa. Siellä menee viimeinen. No niin. Hyvä tytöt, hyvä me. Jee. Jee. Yes. Toivotaan lämpöä ja suotuisia sopivasti sadetta ja Kyllä. ettei villisiat tuu kyntämään Niin. eikä Riikalta karkaa lehmä, joka tulee syömään nämä. Riikka, nyt pien ne lehmät siellä kiinni. Riikka lehmät kiinni. Terveiset.